Tähän on summafunktiolla yhteenlaskettu kaikki kemian tekniikan koulutusohjelmasta valmistuneet opiskelijat ja nyt tehdään sitten kuvaaja näiden tietojen perusteella. Valitaan täältä pylväskaavio. Poistin siitä tuon ruudukon ja nyt sitten täältä vaihda kaaviotoiminnon takaa, niin valitaan tämä yhdistelmäkaavio. Tavoite muutettiin viivakaavioksi ja poistettiin siitä se viiva ja sitten nuo merkit muutettiin tuon näköisiksi. Muokkasin nuo arvopisteet halutunlaisiksi ja sitten täältä valitse tiedot takaa, niin muokataan toi sarjan otsikko. Tällä tavalla niin saadaan sitten nuo vuosiluvutkin sinne näkyviin. Tässä oli sitten tämä toinen kuva, ja jos on tämmöisellä aika yksinkertaisella pinotulla pylväskaaviolla esitetty se, millä aikataululla nämä opiskelijat on valmistuneet.